Hei, mut mä jään istumaan tähän nyt loppuillaksi. Tämähän näyttää hyvältä. Ei mun omissaan ikinä täällä Pohjanmaalla ollut. Miten sä saat tälle? Onks sulla joku maksutelevee täällä? Onks sä joku parempi kanava? Ikinä en oo nähnyt täällä Pohjanmaa omasta telkkarista. Se on se aikuisviihde kanava pulla uuniin. Se on jotain maksaa, se on oman kallis kanava. Kyllä on hyvä ohjelma. Aikuisviihde kanava pulla uunissa.